Tällä videolla leikkaamme viiluja. Viilu on tällainen ohut puusta sahattu, leikattu tai sorvattu ohut puulevy. Esimerkiksi kaikille tuttu vaneeri on tehty viiluista. Tässä on esimerkiksi 4 mm vaneeri ja tähän on liimattu päällekkäin 3 kerrosta viiluja. Viilun kanssa kannattaa olla hyvin tarkkana, sillä nämä on aika herkkiä halkeamaan. Nämä menee ihan tällä tavalla käsin, mutta reunasta tulee epätasainen. Sen takia nämä pitää aina leikata joko veitsellä tai sahalla. Viilujen leikkaamiseen tarvitaan seuraavia työkaluja. Mittaamista varten on hyvä olla teräsviivain, mahdollisesti rullamitta, jos on pitkiä viiluja, ja tietenkin merkitsemiseen kynä. Myös suorakulmasta voi olla hyötyä. Sen lisäksi suosittelen teippiä. Voi käyttää tämmöistä rakennusteippiä tai sitten ihan perinteistä maalarin teippiä. Rakennusteipissä on pikkusen parempi liima, joten se toimii mielestäni hieman paremmin. Ja sen lisäksi on hyvä olla joku leikkuualusta ja sitten suorareunainen ohjuri leikkaamista varten ja viilun kiinni puristamista varten puhdista. Itse leikkaaminen tapahtuu joko kääntöteräpuukolla tai katkoteräveitsellä. Viilun leikkaaminen kannattaa aloittaa siitä, että leikataan yksi viilun syrjä täysin suoraksi. Me aloitetaan tässä nyt tältä viilun tummentuneesta reunasta, joka leikataan pois. Laitetaan viilun päälle ohjain, jota vasten sitten tuolla kääntöteräveitsellä eli mattopuukolla leikataan. Yritetään saada ohjaa mahdollisimman syyden suuntaiseksi, jotta tuosta lopputuloksesta tulee mahdollisimman hyvää. Ja sen päälle laitetaan pieni puristuskalla ja vedetään puristimella koko nippu kiinni tähän leikkausalustaan. Sen jälkeen otetaan tuo kääntöteräveitsi tuolta ja laitetaan veitsen kylki ihan tuota ohjuria vasten. Ja hyvin loivassa kulmassa lähdetään vetämään tuota veistä tuolta. Molemmat kädet kannattaa pitää tuossa puukon päällä, eikä etenkään tuolla missään sivuilla, ettei vahingossa vedetä tuolla puukolla käteen. Sen kun on saatu tuo viilto tehtyä, otetaan puristin irti ja katsotaan minkälainen leikkuujälki tuli. Ja jos se ei ole tässä vaiheessa ihan täysin vielä irronnut, sen voi toista varovasti taittaa samalle puolelle kuin minne tämä viiltokin on tehty. Ja mahdollisimman tasaisesti kannattaa yrittää sen kiinni. Noin. Ja jos sinne jää joku säie kiinni, niin sitä ei saa repiä, koska se repii muuten tämän viilun pilalla, vaan aina leikkaamalla kaikki ylimääräiset sieltä poikki. Sen jälkeen kun on saatu tuo viilun pitkä syrjä leikattua suoraksi, leikataan vielä tuo pääty täsmälleen samalla tavalla. Viilun päädyn leikkaamisessa on hankalaa se, että viilu saattaa repeytyä tuonne syyden suuntaiseksi. Sen takia voidaan käyttää teippiä. Otetaan tuosta pala teippiä ja laitetaan se leikkauskohdalle sillä tavalla, että leikkauskohta jää tuonne teipin alle. Ja painetaan teippi huolellisesti kiinni viiluun ja sen päälle laitetaan jälleen tuo leikkausohjuri siihen kohtaan, mihin leikkaus halutaan tehdä. Tietenkin se pitää aina mitata ja sen jälkeen kiinnitetään kappale. Kappaleen kiinnittäminen parantaa aina työturvallisuutta ja sen lisäksi leikkausjäljestä tulee huomattavasti parempi, kun tuo ei tuo viilu pääse tuolla heilumaan. Ja sen jälkeen sitten taas viiltäen teipin läpi tuo. Ja päädyssä joskus joutuu sen pari kertaa vetämään, että veitsi menee kunnolla tuosta viilusta läpi. Noin. Sen jälkeen kun on saatu tuo leikkaus tehtyä,
Tää voidaan taas tuosta taittaa ylimääräinen pois. Ja jos teippien tarvetta saada täältä päästä pois, otetaan se vetämällä suoraan niilun päätyä kohti ulospäin. Nyt kun viilujen leikkaaminen alkaa olla hallussa, on aika leikata sopivan kokoiset viilut tuota laminointia varten. Normaalisti tuommoisen longboardin dekissä on näitä 1,5 mm paksuja viiluja noin 7 kappaletta päällekkäin. Viilulle sopiva koko on suurin piirtein tämän muotin ulkomittojen mukainen tai ihan pikkusen pienempi. Näitä viilukerroksia on normaalisti sillä tavalla, että päällimmäisenä on 2 kerrosta tämmöisiä laudan pitkittäissuuntaisia viiluja. Sen alla 1 kerros poikittaissuuntaisia viiluja. Ne voi esimerkiksi teipata yhteen vähän paremmalla teipillä kuin minä. Keskimmäisenä on taas 1 laudansuuntainen viilu ja sen alla taas sitten poikittaissuuntainen viilu ja alimmaisena sitten 2 laudansuuntaista viilua. Kun nämä on leikattu, sen jälkeen päästään sitten laminoimaan.